homma, niin silloin tietenkin. Mm. Tuolla takana nyt, miten mun kamera osoittaa, niin siellä on Villa Arabeski, joka on mennyt tänä vuonna homeeseen. Ja se on siis meiltä suljettu, se on ollut meidän opetustila kyllä kanssa. Mutta siitä tuli viikossa Tsernobyl, kun siellä todettiin, että siellä on paljon hometta. Ja se voi olla, että se ei tule koskaan käyttökuntoon. Ja tossa on se vanhan kaupungin kesäteatteri, jos näette tuossa niin vieressä on noi rakenteet. Niin siitä koski. Totta kai Vantaanjokihan on aika ollut. Se on ollut huonompikin tuolla. On. Tuolla ylempää, mutta nythän se on saatu aika hyvään kuntoon kyllä, että niitä peltoja, mitä on ollut aikaisemmin siellä ympäristössä, niin nehän on paljon niin kuin entisiä peltoja, että sinne ei enää syytetä mitään. Niin, että se ei ole niin ravinteita. Kylpivät, saunovat ja paljossa makoilivat. Toi on jännä toi kylmäpalju, kun siellähän voi olla vaikka miten pitkään. Kyllä. Se on niin lämmin. Tämä liittyy meidän alaan kyllä, että kannattaisi. Tässä on tää pitkä rakennus, mikä on heti tuossa seuraavana. Ja sitten tulee taas tämä, missä ne on Tekniikan museon näyttelytilat nykyään. Siinäkin on vedenpuhdistustoimintaa. Meidän tilaa siis käytettiin laboratoriona. Sitten siellä jossain 1920-luvun tienoilla alkoi käymään nämä vesilaitoksen tilat vähän liian pieniksi tälle Helsingin tarpeelle. Niin vesilaitos siirrettiin tuonne Viikinmäkeen silloin. Eli heti tuossa Lahdentien varressa, missä näkyy ne vanhat rakennukset. Ne on sitten taas ollut vesilaitoksen rakennuksia edelleenkin käytössä. Mutta tämä muutettiin silloin. Sinne tuli uudet laboratoriot, hienommat, isommat. Tästä tuli laboratorion johtajan virka-asunto. Eli tässä on Helsingin veden laboratorion johtajia sitten niin vuosien varrella monia. Ja sitten sen jälkeen tätä on käytetty muun muassa vanha Imatran Voima, eli nykyinen Fortum, niiden koulutuskäyttö. Täällä on ollut Ivon työntekijöiden koulutusta. Sitten tässä on ollut Tekniikan museon toimistotilat. Myöskin tässä vuosien varrella, eli ennen kuin Tekniikan museolle tuli sitten 70-luvulla valmistui toi 70-luvun jossain puolivälin jälkeen valmistui se pyöreä rakennus tuonne saaren alaosaan, niin ennen sitä, kun sinne tuli toimistot, niin tässä oli heidän toimistot. Tää huone oli itse asiassa johtajan virkahuone, Tekniikan museon johtajan. Ja nyt siellä missä me ollaan, nyt mikä ollaan tulossa, niin siellä on niinku 2. Ja sitten täällä. Mikä on tuo pömpeli? Eikö toi nimenomaan ole suunnilleen tuossa? Noin. Vai onko toi, eikö toi on, eikö se täytyy olla täällä? Koska nyt täältä me kuljettiin näin. Sitten mentiin tuolta, sitten tultiin näin, sitten lähdettiin tänne näin. Eikö se on sitten tässä? Tätä ei näy, mutta tässä lukee, tällä paikalla oli Helsingin kaupungin ensimmäinen kirkko- ja hautausmaa 1550-1639. Se on se perusteluspaikka. 1550 vaan se perusti myös tuolle paikalle. Tuolle. Se on jännä, että miksei tällä puolella ole mitään kylttiä sille, koska että onko se todella 20 vuotta vanha se. Niin. Ja tää on uudempi alue tässä näin. Niin. Tässähän on nimenomaan sitten täällä vilkkaasti liikennetty Viikintie ja tässä lähdetään kehyskuntiin ja Lahteen. Mutta toi on se paikka, että selvitetään sitten mikä toi on, niin vaikka myöhemmin. Niin. Tai onko toi joku sitten asia, joka on hyvin henkilökohtainen. Voidaan nyt liivitä, mutta sinne ei olekaan myöskään talvikunnasta pitää sinne. Tuosta on sellainen kysymys, että kun tää on niin vaatimatonta, siis tää yksi kivi, joka on vähän semmoinen melkein virkkaapyllyset siinä, että oletaan, että se voi kilometriä. Siis tuolla on joku sellainen
onko tää edes talvipuisto, onko tässä kukkia, onko mitään. Niin. Tää on ehkä varmaan niinku oikein Arabiassa oleva alue. Että jos tätä haluaa niinku nyt nostaa tähän, niin pitää tehdä jotenkin korostaa sitä. Täällä kun tulee nyt sitten esittävä taiteen, niin se joku performanssi, että Täällä tulee varmaan yhtäkkiä joku ratsastaa paikalle. Joo. Sehän on just, että siellä pitäisi Kustaa Vaasa hilloa sitten. Mutta sinne karttaanhan voi hyvin piirtää tai tehdä sellaisen kuvan Kustaa Vaasasta siellä. Kyllä. Joo. Ja sitten se on vaan tästä se mielikuvan voimalla. Annetaan tavallaan liian semmoinen kuva, että täällä todella on jotakin ja sitten ihmiset tulee. Mitä? No ei anneta sellaista kuvaa.